Joo, tässä taas. VTV:n sotku on aika mielenkiintoinen. Tässä vähän on selvitelty, että mitä siellä oikeasti on tapahtunut. Eli tämä koko järjestelmä oli muuttumasta, niin kuin sanotusti, vallan vahtikoirasta konsulttikumppaniksi. Se kyseli, miten nämä eri virastot ja muut, mitä ne toivoisi tapahtua näihin sidosryhmiinsä tai muita. Varsinainen tehtävä oli valtion taloudenhoidon laillisuutta vahtia, tarkastaa tarkoituksenmukaisuutta sekä valtion talousarvion noudattamista. Mutta nämä tarkistettavat halusivat, että VTV olisi enemmänkin kumppani kuin tarkastaja. Joten tätä roolia alettiin muuttaa. Eli se oli sellainen kumppani ja hauska kaveri, tehtiin yhteistyötä sen kanssa. Ja se ei sitten tarkastanut enää niin paljon. Mua jäi oikeasti mietityttämään. Miten kauan tätä olisi voinut jatkia, ellei journalistit. Hyvä, että Suomessa löytyy edelleen sellaisia. Ellei ne suomalaiset, hei, tämä pomohan käyttää kauneudenhoitoa ja lentelee vähän ynnä muita vastaavia. Julkistetaan se ja katsotaan, mitä nyt täällä on, että tämähän on vähän väärin. Se ei ollut vaan pomon tekosia. Tai nämä ei ollut, nämä olisi sellaista peruskorruptiota kai sinänsä, tai se sotki vähän omia ja työpaikan rahoja sinänsä. Mutta tässä tapauksessa se on oikeasti vähän ikävä. Järjestelmä, joka tehtävän on oikeasti vahtia valtion taloutta. Siitä tuli niin kuin vallan niin kuin tukia, niin kuin kumppani, niin kuin ne sanoo. Ja tässä sanottiin, että taustalla oli tietynlainen maailman parannustilanne. Eli se alkoi ajaa niin kuin ideologiaa. Ja se ideologia syrjäytti sen tehtävän. Ja tässä oli sitten, että 10 000 euroa käytettiin konsulttipalveluihin ja muihin ulkopuolisiin vastaaviin sinänsä. 2 miljoonaa upposi niihin helposti ja sehän on hauska tilanne tämä viime vuosina. Ja tarkistusraportit, ne sitten tuli vähän puolivillaisia, tällaista näkemystä käytettiin. Eli se järjestelmä ei enää tarkistanut itseänsä. Ja tässä oli se, niin kuin sanoin, että haluttiin sitä ideologiaa, sitä kestävää kehitystä tai muuta. Että tämä olisi ollut tämän viraston tavoite. Ja tässä nähdään se seuraus. Okei, ideologiat ja muu. No, ihmiset voi ajaa niitä, laittaa poliittisiin tahtoihin ja muihin. Mutta ne, jotka valvoo ja muuta tekee tätä järjestelmää, niin niiden pitäisi olla neutraaleja virkamiehiä, jotka hoitaa tätä asiaa eteenpäin, tarkistaa niin kuin tässä tapauksessa. Joo, että miten talousarvioita noudatetaan koko valtion taholta, miten taloushoitoa laillisuutta ja muuta. Ja se päätti ryhtyä ajamaan ideologiaa. Tämä on aika vaarallista. Nyt nähtiin seuraukset ihan lähellä. Mietin, minkälaista tuhoa on oikeasti tullut aikaa. Hyvä, että tämä paljastui tässä vaiheessa. Olisi tarvinnut aiemmin jo paljastua. Että tästä annan ainakin kiitokset näille journalistille, jotka käräyttivät. Toivotaan, että tämä saadaan hoidettua. Nyt täytyisi tarkistaa kyllä vähän muitakin valtion virastoja. Että mitäs hemmettiin niissä on tapahtunut? Onko ihmiset, johtajat ja muut vastaan, ruvennut ajamaan virastoja, jonka tehtävää on määrätty lakisääteisen? Ne on ajanut niitä alas, lakisäänteisiä tehtäviään, ja ruvennut ajamaan omaa ideologiaa maailman parannusta, no, omien näkemystensä mukaan. Niistä on tullut poliittisia toimijoita järjestelmässä, jossa pitäisi olla vain kylmiä virkamiehiä, niin sanotusti. Eli aika vaarallisella tilassa ollaan, ja tämäkö on nyt Suomen yhteiskunnan tila? Ihan niin kuin tarpeeksi rahoja ei haaskata jo muuten. Katsotaan, minkälainen sotku tästä laajenee. Odotan kyllä ihan mielenkiintoista. Tässä kaikki. Jatko.